Moikka! Tää video on tosiaan tehty yhteistyössä Aroma Seasonsin kanssa. Ne otti mun yhteyttä IG:n kautta ja kysyi, että haluan kokeilla niitten USB-lämpivää niinku unimaskia. Aroma Seasons tosiaan on brändi, joka keskittyy eniten aromaterapiaan ja näihin USB-lämpiviin maskeihin plus kylmämaskeihin. Niitten sivut löytyy kaikenlaista, että voit käydä ihmeessä katsoa siellä. Mä laitan linkin tuohon alas. Mutta ne tosiaan lähetti mulle tällaisen USB-lämpimän maskin. Mä sain itse päättää, minkä näköisen otin, niin mä otin ihan mustan, koska mä halusin jonkun sellaisen tosi simppelin. Ja... mutta tosiaan, tässä on tää paketti. Se tuli tällaisessa boksissa, tällaisessa söpössä huopasessa. Ja siinä on niitten nimi. Ja for deep relaxation. Ja sitten tähän tuli tää naru. Se vaan avataan tosta. Noin. Ja sitten sisältä löytyy kaikki ne tavarat. Mä oon ottanut sen maskin nyt vähän niinku osiin sieltä, koska se on helpompi näyttää sitten. Tosiaan se maski koostuu periaatteessa neljästä osasta. Ja niistä kolme on sitten se maski. Eli tässä on tää maski. Tää on tällainen perusmusta ja sitten niiden logo on tossa. Ja tää on tosi pehmeä. Tää on vähän, ei samettista, mutta niin vähän sen tyylistä. Tää on tosi pehmeä. Ja sitten tää takana, käännä ympäri, on toi nauha, mistä sitä pystyy säätää sitten, mikä on tosi mukava, koska joskus ne tulee vaan sellaisille, että ne on niinku yksi kuminauha ja sit jos se on liian ohut, lyyt, niin se on voi voi. Mutta tätä pystyy säätää, että se on niinku tosi hyvin ajateltu. Ja sitten täällä päällä on vetoketju sitten, mihin ne kaikki tavarat siitä sitten menee. Ja siihen sisälle tuli tosiaan nämä kaksi. Tää ensimmäinen on tällainen pussukka, missä on laventeria sisällä, että sitten kun se lämpiä, niin se tuo sitä tuoksua esiin sieltä ja sitten se auttaa nukahtamaan, koska laventeria on todettu siihen, että se auttaa ihmisiä rentoutumaan ja nukahtamaan sitten helpommin. Itse tykkäsin tästä tuoksusta, se ei ollut niin voimakas, mitä mä luin arvosteluista, että joillakin se on, jotka on tosi herkkiä, niin saattaa olla tosi voimakas se tuoksu, mutta aika usein nyt kun mä oon käyttänyt, niin se alkaa se tuoksu vähän häviämään siitä sitten. Heikontumaan, niin se ei ole enää niin voimakas sitten siitä. Sitten otin tätä osa, mikä lämpenee, ja sitten tässä menee se johto, joka sitten menee fiksusti. Mä laitan näin kasaan tästä. Sieltä tulee se johto sitten ulos tuolta takaa, tai että se saa tosi helposti pois sieltä. Nyt kun tosta, jos tulee tosta ulos sitten, niin se on tosi helposti. Ja sitten tähän on sitten se kaapeli, joka on tässä. Se vaan riittää, että sä niinku laitat sen tosta kiinni ja sitten tietty, koska tää on USB-lämpimä, niin sä laitat sen töpseli, joka tukee USB:tä. Niinku yleensäkin. Vähän niinku kännykälaturi, you know. Jos sulla on kännykälaturin töpseli, niin se varmasti sopii vähän. Mut sitten noista asetuksista. Tässä on tosi simppelit nää asetukset, jotenkin hankalat. Tässä on jo off-nappula, niinku kaikissa aika usein on. Ja sitten on lämpöasteikko ja sitten kuinka kauan se on päällä. Tää lämpenee 37-48 asteen välillä. Ja sitä pystyy säätämään, että asteikolla 1-5, eli vitonen on kuumin ja ykkönen alin. Ja itse käytän tällä hetkellä kolmosta. Mä testasin sitä nelosella, mutta sitten se alkoi lämpenee liikaa, niin se voi helposti laskea sitten kolmoseen. Ja sitten tuossa on se kello, mitä pystyy säätää sen, että se itsestään sammuu, ettei se ole koko yötä lämpimänä. Ja sen pystyy säätelemään 10 minuutista 60 minuuttia 10 minuutin välein NS. Niin se on tosi kätevää. Mä oon nyt, mitä mä oon tässä tehnyt, niin laittanut sen 20 minuuttia ja antanut sen olla. Ja sit se niinku sammuu siitä. Mä oon tosi herkä nukkumaan, niin mä aika usein herään vähän sen jälkeen, kun se on NS sammunut. Eli se on lämmin enää, niin sit mä pystyn ottaa sen vaan pois ja nukahtaa tai nukkua, koska mä oon siitä tosi herkkä, että mä en pysty nukkumaan, jos mulla on naamassa just joku tollainen tunne, että se on siinä. Tai jos sen takia mä en pysty nukkumaan joidenkaan niinku silleen vieressä, että sen käsi on mun selän alla, koska se ei oo mukava mulle. Mä en voi sille mitään, mutta mä en pysty nukkumaan silleen, niin mun on pakko olla silleen mahdollisimman vapaana, kun mä nukun. Yksi asia, mikä mä huomasin siinä, kun mä käytin tätä, niin se jää vähän tähän silmien niin kuin yläpuolelle, että se lämmittää aika lailla niin kuin tämän alueen, mutta ei niin kuin silmiä.
sen mä oon huomannut, että on niitä hiisijyvä tällaisia samanlaisia, niin sitten mikä painautuu siihen silmän kohdalle, niin se lämmittää siitä, niin tai se ei lämmitä, se ei sinänsä haittaa mutta se olisi myös kivä lisä, että se lämmittää siitä sitten siinäkin kohdalta. Mutta se ei ole iso miinus, se on vaan huomio, minkä huomasin itse. Jos tykkäätte tällaisesta aromaterapiasta tai haluatte kokeilla jotain uutta ja mielenkiintoista, tämä oli itselle tosi uusi asia ja olin positiivisesti yllättynyt. Tykkäsin tästä niinku materiaalista, mistä se on tehty. Se on tosi pehmeä silmille, se ei hankaa sun silmiin, jos se niinku on siinä, että on tosi pehmeä ja se on tosi kiva. Ja kaiken kaikkiaan olen kyllä tyytyväinen tuotteeseen. Ja oletan, että nyt kun tulee vielä talvia sitten kylmämmekkeli, niin käytän tätä sitten vielä sitten enemmän. Ei mulla muuta. Mä laitan kaikki tiedot Aroma Seasonsista tuohon alas niiden nettisivun ja tollaset. Niin voitte käydä sen kanssa sieltä, jos teitä kiinnostaa hommaa tää. Ja ei tässä sitten